Wincapitan toiminnasta on tähän mennessä tehty yli 1000 rikosilmoitusta. Uhrit ovat ilmoittaneet noin 13,3 miljoonan euron vahingoista. Poliisi on nyt erilaisin toimenpiteen jäädyttänyt Wincapitan varoja 15 miljoonaa euro edestä. Kuinka todennäköistä on, että uhrit saavat rahansa takaisin? No kyllä toivoa näiden varojen takaisin saamiseksi on, että esitutkinnan keskeisenä tehtävänä on myös rikoshyödyn poisottaminen ja näiden asianomistajan vahinkojen korvaaminen. Eli turvaamistoimia pyritään tekemään koko esitutkinnan ajan. Miten tapaus tästä etenee? Esitutkinta alkoi maaliskuussa. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Milloin astellaan esimerkiksi käräjäsali? No, esitutkinta jatkuu nyt normaalisti ja jatkuu vielä ainakin vuoteen 2010 saakka. Pyrimme jo tämän vuoden puolella saattamaan ensimmäisiä juttukokonaisuuksia syyteharkintaan ja se on sitten ihan syyttäjien ja oikeuslaitoksen asia, missä vaiheessa nämä ensimmäiset tapaukset tulevat esille. Toivottavasti mahdollisimman pian, jotta me pystytään sitten edelleen ohjaamaan näillä päätöksillä esitutkintaa ja se myös helpottaa tulevaa syyteharkintaa. Wincapitan sijoitushuijauksen pääepäilty Hannu Kailajärvi on myöntänyt poliisikuulusteluissa, että Wincapita ei todellisuudessa tehnyt valuuttakauppaa, vaan kaikki rahat tulivat klubiin sijoittaneilta. Poliisivankilassa istuu jo 2 Wincapitan avainhenkilöä, mutta 3. etsintäkuulutettu on vielä kateissa. Suomen viranomaiset selvittävät kolmikon tekemisiä vielä vuosikausia. Samalla muiden oikeuskäsittelyä odottavien talousrikosjuttujen pino vain kasvaa korkeutta. Suomen laajimmista rikostutkinnoista. Sadat suomalaiset saattavat saada rikossyytteen osallistumisestaan Wincapitan toimintaan. Lisäksi rahankeräysrikoksella saatu raha täytyy maksaa rikoshyötynä valtiolle. Keskusrikospoliisissa on tutkittu Wincapitan sijoituspyramidijuttua nyt parisen kuukautta. Jatkuvasti paisuvasta tutkinnasta on tulossa yksi Suomen laajimmista rikostutkinnoista. Mukana on parikymmentä taloustutkijaa ja juttuun on juuri nimetty 3 syyttäjää eri puolilta Suomea. Syyteharkintaa johdetaan valtakunnan syyttäjän virastosta. Poliisin mukaan Wincapitan on sijoittanut rahojaan 10 000 suomalaista. Tähän mennessä poliisilla on tiedossa 8 000 henkilön nimet. Poliisi joutuu kuulemaan tuhansia suomalaisia, mahdollisesti lähes 10 000 sijoittajaa. Poliisin tutkimuksissa on paljastunut, että sijoitusklubi Wincapita ei koskaan tehnyt mainostamaansa valuuttakauppaa. Sijoitushuijauksen päätekijäksi epäilty Hannu Kailajärvi on myöntänyt kuulusteluissa, että klubin varat olivat peräisin jäseniltä. Kailajärven oikeudenkäyntiavustajaksi on noussut yllätysnimi, oikeustieteen tohtori Kari Uoti. Keskusrikospoliisi tutkii parhaillaan maaliskuussa netistä kadonnutta sijoitusklubi Wincapitaa. Tätä tapausta epäillään Suomen historian suurimmaksi taloushuijaukseksi. 10 000 suomalaista on sijoittanut varojaan klubiin, jonka piti tuottaa jäsenilleen muhkeat voitot valuuttakaupalla. Toisin kuitenkin kävi. Suurin poliisin tietoon tullut yksittäinen menetetty sijoitus on peräti 500 000 euroa. Wincapitan toiminta oli kuitenkin tuottoisaa pienelle ydinjoukolle, johon kuuluvista 50 asuu Haimaan auringossa. Ja sitten siirrytäänkin kouvolalaiselle huoltoasemalle. Sinne kokoontui viime viikon lopulla joukko vihaisia ja pettyneitä ihmisiä. He ovat sijoittaneet rahojaan Wincapitaan hyvässä uskossa, eivätkä halua tästä uskosta vieläkään luopua. Eivät siitäkään huolimatta, että Wincapitan keskushahmo Hannu Kailajärvi on KRP:n tiedotteen mukaan tunnustanut, että Wincapitassa oli kyseessä puhdas pyramidihuijaus. Valuuttakauppaa ei ole käyty ja kyse on ollut vain sijoitettujen rahojen uudelleenjaosta. Osa mukana olleista rikastui, useimmat menettivät rahansa. Kouvolan huoltamolla oli paikalla molempia. Kadonnut raha aiheuttaa surua Keravalla ja Suonenjoella, mutta Thaimaan auringon alla 10 Wincapitan värvääjät elävät varakkaalta näyttävää elämää. Näissä pattajalaisessa ravintolassa otetuissa kuvissa juhlii klubin avainhenkilöitä. Wincapitalaiset ovat liikkuneet alueella muun muassa tämän näköisillä ajoneuvoilla. Esimerkiksi Chevrolet Colorado ja sen japanilaiset näköiskappaleet ovat yleistä autokalustoa Wincapitalaisten. Wincapitan käänteistä on raportoitu tässäkin ohjelmassa jo syyskuusta 2007 lähtien. Vaikka touhu on todettu laittomaksi ja päätekijä kopitettu, pyramidipeliin osallistuneelta ei usko lopu.